Purubeivi, ja puhdaspohtin, siellä kohdalla sitten, asta vuonna oltaisiin, kun täällä manjemus vahku valta oltaisiin. Oltaisiin tahta challi saami asside. La kuhki haikki lämmös ehpäsihkar kiikalkaisada raimu valle manjispohtin tahta challin saami asid outas. Mutta mannan pääritaga lelää tjelkkaduun. Rangnil Vasvi Karlstalle son, kille oldas tahta Charlie oldas mahtin haltahus ja kirkkodepartementas tahta raadi Rigmur Osru outas. Mun illuden algi parukui ja haaliden aines lähki saagastallan koimi pohjohkuiden massa musta alle outas vastalus. Tahta Charlie mun haaliden lähket oasalas kaunat purichoudasit, kaskal saamit, nationalles minoriteetin norkas ja servudahki muudui, lohka Rangnil Vasvi Karlsta sielläga oldasitta. Fylkomannit, personen suotjelus ja statsbygg galgi maittelehki Vasvi Karlstada outas vastalusat. Som puhta Romsa universitetes, ko susle virgi osuda jodihedjin saami dervasuola tutkama gottajis. Vaikka Vasvi Karlsta i huuma saamikella, i toivo Rigmur Osrud att det är sjadda vattis vuoten. Puhte halemus munje le virgai pitch stahte challi kille tjehpi ja daan le rangnil logaison NRK saamai komannan pärjätäga anmuhi kiishadda odda stahte challin. Sus le vaasahus sihki suohkan ja fylkipolitiikas ja le doudu saami birrasi. Vasvi kaunsta ish toivu ahti lihtsi alkit just lihtsi mahtan saamikello hummat. Vuostis kertte lihkustuve. Mannan vahkolohpo spabba tjekchen gilvuide vuotne siittes leis tuore perustummi ja leitsi batsil kolmologi joukku ma osalaste. Ta meinnistui hirma sit, loga gilvu jodi hedji peringi pedesin. Gilvu tjekchen juo johtui lavudaga ja piste gitta ehkivi. Misle lämmösen batsil kolman tjodi spabba tjekchi osalaste medan lavudaga. Si bot olles fylkes ja regionnes loga pedesin nähtäavisi. Letse johkut romsaa suohkanis, kenne kuhkimusmatki pohti tsekkämitte, millä juohkan arvostellaan skovit joukkojuodihetsiide voi päästä tietti mua siinä mielessä lei ja maina sahti palka viidaset logai pedesin kilavdaga päivä lei ilulus oinit osallistit ja siin ilu lähki mieltä tsekkämin. Pedesin leikal pehtohallan koranja suohkanin eilen osallisti johkut, missä eilen johkut luopakis, pertus, tai raissa vuonna smelte ja täällä hui vaidelahti. Me leimme toivon, että siikal haalitetse osallistit, mutta saavahti sivuht pohtiiki. Lähä maittai kaskal kolmologi ja jäljologi ektodahtolle sparigi, kerrä lämmöisen vähkin ja kerrä lämmöisen mieltä olla suhti tuoluit. Mun haaliten kiihti siin, kerrä lämmöisen vähkin ja ernomagi kuppuutti regionis. Jimmi Trelan ja Agnar Magnar Magne Fosbak läbä lämmösen erinomais vähkäi. Nähtää viisi huumadi mankkasin, kelletsä mieltä tuolun sihki jodihäjin ja tsekkin. Siis saavet, että tää tuolun sieltä jahkalais tahpahusen. Ouda näemmi bisanan. Saamen kielä ouda näemmi davvi riikkalais taasis lä bisanan. Täällä makkarge organa masle outtas vastatus kutsahi saamen kielä. Saami parlamentaarilais raadi oktas kelleorgana saami kellegaldu galkai alkohuotaan maanu alkus. Mutta tahparku ilä alkohuon numulle ja aikumus. Nii tjalla ennen kun saami ijäs nähtä siitus. Musle on mieltä samedikki presidentta Egil Olli. Puri päivi. Latti. Iku tahti vähäs muistelit onhats, millä jutta saami kellegaltu tuohkin? När jutta lär nu älki kun att nog att kun gilla rastilta min tavvis tahta i rääjäi. Täällä maittelemas jutta att täällä on meillä kuin luulturas att kun varrekä gilla ni gilla ohtiämin att täällä on meillä kär ohtspare kun ei tavvi viikka i sämmelätsi kaskas. Täällä on att valdu jutta lämmas tämän projekts millä ja millä halkaan vihka manka jäi äikin jo, kun äkkiin hällä tämän. Ja mielisi vain täältä se, että paljon kuin ille puhutaan johtuin nuo kalkkiin? Missä liian, että juutta ja lemmät mieleen, että minä älkit täällä Chakchaman ostaan ja alkoi sinne projektan. Ja tällä hetkellä projektan
man minä hoitsen ruuta, että interäkä ruuta ei poikki. Ja tälle juuttaa, että minä älki täällä, ja näitä interäkä aikua nohkä, kestämannus, kaikki tuo jäljumlois, näitä tälle haitte nohkä tätä projekta. Ja juuttaa aina, että aitsut, että kähtsälämmä mulla manna, ja kähtsälämmä laudat puere vai de manna kai sahta vai buori. Muuttu, de baru, de danlaka ja te suoma päät sämetikki, siis liikki ruuttavättisvuodat ja ei sähtän alka hitte tämän projekta nuulei aikumus. Ja tämä on vähän epätsiöksä, että sähtä alkuutat ja kuvas, tämä mietteille. Muuttu, mun toivon onkin, että olojais, missä hälkitän, just tällä sä hälkit, tekal isot tässä mihinkin, tälle fert mii, yhäkki riikka, iospark vastin kielan, ja pitäin nautsai, mun norka bli fertteli itsepits, ja kähtsäli tälle itsen asia, tai toivon. No, että makar vaihkuhuusat lähtää, että just ei isätä vaikka kuuttaisi. No, nu täällä. Täällä ei ole makkakin toimia. Ei parika termabarkkun, mitä tohke houda sääni, ja ilä hoktaikin paala ohtai säämikielä hektui. Mutta missä makkakin toimia täällä? Tai niin kuin, missä leikki toimia ohtaa, missä kielä läpi kotiin, missä kielä stiura. Mutta niillä mihin heittihän, tämän uuden minä, että minä ei tänne pitäisi vesyyssä, tämän oltsparkoin. Ja tämä on läjä, millä tämän tiilissä täällä, että ohtaa, tilli ilka dohkalas tai niinku misille ni oktaiki parmeide kiela optia. No mutta jälde bara go bet vita sett. No saavan dihte sikkeri att det galga skedde ta alkohol kiela galdu. Ja, da mugra vanni da nu det hela sassi da att mina pitjan där där i bästa pitjan olis tjahkimi ja oli milla maitta att chilike mai olis tjahkimi makka diis milla. Mutta maittaa, että vaikka hollista sähkymys maittaa. No, mä oon mielestäni fiilis ollut parkataan, niin kun tällä millä pahtaa vaikka välttäisi tilli, mi isähtelä, ja missä nusta rotsfäs, mi kveskana säännön killi, että tää tilli isähtelä joskus lähtee. Mun mihto määrin lähtee, kalkka oli alkohuot. Mistä lähtee antaa tuoipa. Tästä kolme parta ja just puolta kolme parta eli hoktu väivillis ja sähtö väliki färdy tätä projekta nohkatassa. No saava mistä olla suoja, että me ajatko johtui saamen kielikaltu ja just tämä hiippua että johtui, että fättäkö hiuka äära puhut, missä sähtö kielää? No, me fättä pitää toimia norkkapäällä. Me skalata ottaa fättäin pitää norkkapäällä ja resursseja me olemme haikon kiavaita norkkaparkusta ja fättä pitää norkkapäällä. Tämä on sallisahti, että kun just tämä ruotsiparku ei menestyä, mutta kielellä on tehdä ja tarvitsit kieleparkit, tervaparkit, paalautti ja nu, että mistä parkkuunkin pitäisi toimia johtuu muualla maassa. Te liikkuu aina parkkuun ja saavamista manna buudessa ja numma haalilehtet. Olkiin. Joo, no tässä on mielenkiintoista aina, että ollaan suoraan alkaa jäämiä saamiin kielikaltuissa. Saavamissa mannaa viisun huomioon kalkaa. On vaan harjahallan visti. Lein mannan talvi, että friskhuisen ammasas harjahallan vittnodat kiitti uusit siinä harjahallan vistis vuonna siittes. Oudel käsi, siellä kun oltaessa sahte muistelit, että käyttö uusin kiinni ihan maksimi miljöpuutta, Lavaldan bachelorsas harjahalla misti ja sonne borgan vai visti galga lähke rabas olla harjahalleide. Tal sonne olla suhtan taan, kola oljen olla chouda choudasa. Käsirajis läs sulli tjejologi olmo päivälähtsöt käyvähän harjahalla misti vuonna siittes. Tal millä puolitan min faalaltaga, ko olla chouda choudas läpuahtan johtui. Tahtoi manu ahteko, että mien lahtu te vahtsa chouda puolu. Maino päässä harjahallamista ei addon aigimääris päivälätsit lohka Göte Olsen nähtä avisi. Mielä lahtu logut lähiön lassanan ja siellä hoitsen chowd puolu.
Mi saava, että jopikin chuori miel lahtu, käyvä hii visti päivälätsit lohkaa käytte. Täällä mä nu, että visti vastu juo kohti kertä vahkus. Tää midal vailo harjahalla mistis lä olla namma. Mi haali liha tolmukkaalikin pukti eftuhuusa olla nammi vistai. Saava mi saata lähkvä soma ja äärenomus namma, ma saa buokka liikkuit. Eftuhuusa ei saata pukti maksimiljöbuudi minluusa luopaa käytte ulsin. Tieli viso hoppnaji, saavamis mioit nelifas pohtavahku, elle tervetuloa.